No niin, tosta mä sain jo ensimmäisen paketin kylmään. Vissuja on kylmässä. Ensimmäinen paketti on kylmässä. Tämmönen pahvipaketti, vissuja kylmässä. Ja lähdetään nyt, mä oon tossa kun mä hetkin olin tuossa koneen, lähdetään kattoon pakettia, mitä paketti on syönyt. Oh, mä joinkin toi jo loppuun ton yhden vissyn. Lähdetään kattoon, mitä tää kirje on syönyt. Repäsin kirjeen jo valmiiksi auki. Niin lähdetään kattoon sitten. Joo. Mä katson vaan tosta. Joo, eli lähdetään kattoon, mitä on kirjeessä. Ja Riinalle hyvää syntymäpäivää Vaasaan lähetetään sitten. Hyvää syntymäpäivää. Niilo 22 toivottaa hyvää syntymäpäivää sinne ja täällä haisee vieläkin toi palaneen kärry. Täällä haisee toi vähän toi, kun palanut on, niin haisee vähän vielä. Lähetään katsomaan tätä kirjettä, kun tämmönen tuli niin. Tässä on tämmönen kissan, täällä on kissan kuva. Tuolla on kissa. Ja tässä lukee näin, että hei Niilo 22, mitä juuri sulle kuuluu? Ihan hyvää tänne kuuluu. Toivottavasti pidät enemmän pelistriimiä, niitä on ollut mukava katsella. Voisitko joskus tehdä kuukauden suosikkivideon, jossa esittelet kuukauden suosikkituotteita? Mukaan lukien mukaan luikautin pikkukahvi ja toivottavasti on 5/5. Mites tää tonne sitten vettä 20 sekuntia sekoitetaan. Pikkukahvia. 2 kappaletta, kiitos. Sitten sä kysytään, että lähettäisitkö terveisiä datakselle, lähtee terveiset täältä vaan sinne päin. Kiitos kirjeestä, mukavan näköinen kirje ja kiitos niistä kahveista sitten. Ja. Sellaista, kyllä se tästä, katsotaan nyt miten toi lähti puhtaaksi, mutta kyllä se siitä sitten pikkuhiljaa varmaan putsaantuu. Putsaantuu sitten ja semmoista ja mä ajattelin, että mä painun tästä kohta pesulle ja iltaa vietteleen sitten mukavasti illan viettoa sitten, mutta sitten, mutta mistäs mä nyt tosta kaivan, otamme tästä siinä on joku jääpala tullut. 2 leipää laitamme paahtimeen ja teemme siitä pienen leipäsen. Leipäsen sitten teemme tästä pienen leipäsen. Näin. Pienen leipäsen teemme. No se nyt lähti lattialle. No. Saadaan jääpala pois tuolta lattialta ja sellaista. Mitäs muuta teille muille paukkaa kuuluu teille muille? Mitäs teille muille kuuluu? Meikäsille kuuluu ihan jees tässä nyt justiin pienen. No, sehän nyt haluaa lattia. No. Sehän vali juusto, kun se nyt lähtee lattialle tuo juustonpala ja siihen vähän kukkosoosia leipä juuston päälle. Ja ääntä kohti. Juustoa ääntä kohti ja joo, kun tästä ei saa tästä
elään tästä. Paljon mitään siivuja saakkaan, niin... Tällaista. Ja näin. Nyt leivät tuli. On kuumat leivät. Alkaa juusto loppumaan. Juusto loppuu. Näytämme juuston noin ja kaivamme täältä täältä noin suolakurkkuja, oikein runsaasti suolakurkkuja tähän juuston päälle. Näin. Tuli kunnolla siihen suolakurkkuja, mutta sitten tähän suolakurkun päälle laitamme runsaasti kukkosoosia ja ääntä kohti. Näin. Aiku maistuu. Maistuukin hyvälle, kun siellä laitamme kukkosoosia oikein runsaasti kukkosoosia pintaan. Ja noin. Kukkosoosia niin, että oikein polttaa suuta oikein kunnolla. Että polttaisi suuta oikein kunnolla toi kukkosoosi, kun sitä viljellään tähän. Näin. Ihan 5/5. Mun viljelemme kukkosoosia ihan tosta noin. Näin. Toisessakin leivässä on kukkosoosia. On jonkun verran kukkosoosia on, niin että tuntuu. On se kukkosoosi vaan semmonen ykkösmaku. Se on aivan ykkönen toi kukkosoosi. Kyllä polttaa. Mukavasti. Mukavasti suussa on tommonen polten nytte.
No, meni kaksi. Meni kaksi. Suolakurkkua pöydälle ja roskiin. Näin. Kyllä tuntuu suussa ja suu on ihan tulessa nytte. Hiki valuu. Lähtee naama punaiseksi. Ja näin. Oli siinä, että kyllä punottaa naama ja polttaa suussa ja sellaista. Kyllä polttaa mukavasti. Mut joo, ei siitä sen enempää. Niin. Semmoset oli pieni välipala, iltavälipala tai iltapala. Kello on kohta varttiivainen 5 ja mä painun pesulle ja alan iltaa viettää. Ja ei muuta kuin näihin tulisiin tunnelmiin. Oletko sinä kukkososin ystävä vai mitä sinä, mistä tulisesta sinä tykkäät? Kuinka tulisen ystävä sinä olet? Asteikolla tulisen ystävä. Meikälän on täydet 5/5. Tulisen ystävä 5/5. Ehdottomasti. Näin. Tulinen on 5/5. Joo. Tällä kertaa ei tässä nyt sen kummempaa, niin näillä eväillä kohti iltaa. Ja nyt meikäläinen sunistelen ja lähden suoraan pesulle tästä. Ja näin se ilta menee. Nyt pesulle ja tästä jatketaan iltaa sitten. Ei muuta kuin näihin tulisiin tunnelmiin. Jos näkee, niin